Kun strategiaa päivitetään, halutaan kääntää suuntaa. Tämä suunnan käännös on alfa-kulma. Jokaisessa organisaatiossa on paljon kehitettävää. Välillä on vaikea saada porukka erottamaan pienemmät parannukset suurista läpimurroista. Operatiiviset asiat peittävät helposti strategiset läpimurrot. Alfa-tarina helpottaa priorisointia. Kulma, joka jää nykyisen suunnan ja strategian uuden suunnan väliin, on alfa. Aidoilla läpimurroilla on kykyä kääntää, siis alfaa. Jos ei ole, ei strategia todellisuudessa muuta mitään. Alfa-tarina jää ihmisten kieleen. Sen käyttö varmistaa, että todellista kääntövoimaa löytyy uudesta strategiasta. Strategia kertoo suuremmat läpimurrot. Kokeile alfa-tarinaa, se auttaa fokuksen löytymisessä.